Hei, nyt me ollaan mun työhuoneessa. Vähän näytetään kohta kuvaa tästä. Ja tietysti mitä? Tässä on budjettiesitys, joka viime viikolla käytiin läpi. Eikö se ole aika paksu? Kuulkaas. Tässä on lukemista. Katsotaan, monta sivua tässä oikeastaan on. Tässä on... Se on about 1000 sivua. 1000 sivua budjettiesitystä. Nyt mä käyn läpi teidän kysymyksiä. Mitä kysymyksiä te olette lähettänyt? Ja se ainainen kysymys, mikä tulee, mihin kannattaa nyt sijoittaa rahaa? Haluutko sä tehdä rahaa? Kaikki haluaa tehdä rahaa. Ei nyt, mä en anna mitään vinkkejä sijoittamiseen. Nyt on vaikeat ajat, ei tiedä koska pörssi menee alaspäin ja nyt se menee vielä ylöspäin, mutta se ei ikuisuutta voi mennä ylöspäin. Jossain vaiheessa tulee se, että se lähtee menemään alaspäin. Mä en siis uskalla antaa teille mitään vinkkejä. No, jos sä ajattelet, että Amerikassa lentää noin, mitä olisiko, niin kuin 50 000 konetta olisi koko ajan lentokonetta ilmassa. Niin onko sillä mitään väliä, että juodaanko me maitoa vai syödäänkö me lihaa? Jaa, sitä ei tiedä. Jokainen saa päättää, onko sillä merkitystä vai eikö sillä ole merkitystä. Mä oon päättänyt, että mä en syö lihaa, sä voit päättää miten sä haluat. Siitä mä oon samaa mieltä, että jos siitä vouhotetaan paljon, niin tulee ilmastoahdistus ihmille ja sitä mä en halua. Mutta jotain meidän pitää asialle tehdä. No, kyllä mun mielestä ihmiset pystyy keskustelemaan ilman vihapuheita. Aika kovaa kieltä saa käyttää ilman, että niistä tulee vihapuheita, joten en kannata vihapuheita. Mutta kannatan suoraa ja rehellistä ja asiallista kritiikkiä asioihin. Ja myös rakentavaa. Se on semmoinen kysymys, joka on tullut 1 000 000 kertaa. Nyt mä vastaan siihen. Meidän piti mennä lauantaina. Mutta me päätettiin, että nyt se aika on aika lähellä, koska me mennään ulos. Tässä on tietokone, printeri, Leenan työhuoneesta oleva kukka. Mä en kauheasti tässä istu. Ja sitten on vaatekaappi ja kirjahylly ja siinä se melkein oli, kun täällä on intiimi tunnelma. Hei. Tähän mä vastaan, sitä ei koskaan tiedä. Se on mahdollista. Mä oon sitä mieltä, se on mun henkilökohtainen mielipide, että mopoautot on paperia. Ja jos sä ajat kolarin mopoautolla, se menee tuusan nuuskaksi. Kevytautot on paljon turvallisempia. Ja se on se syy, miksi mä haluaisin, että se laki hyväksytään. Ja se on se syy, miksi mä alun perin olin tämän lain takana ja miksi mä ehdotin silloin ministerille, että hän lähtee tekemään tätä. Auton valinta lähenee loppua, kohta valitaan auto, mutta kaasuauto en valitse, koska se tankkauspisteet on harvassa ja mä matkustan paljon Suomessa. Ei tuu kaasuautoa. Ei oo omaa kanavaa, välillä se esiintyy mun kanavalla. Sitä ei ole päätetty vielä, mutta mä voin kertoa teille uutisen. Karoliina Kähönen Tampereelta, yli 3000 ääntä eduskuntavaaleissa. Nippanappa jäi pois eduskunnasta, ensi kerralla pääsee varmasti. Eduskuntaryhmän puoluesihteeri ja mun avustaja alkaa tekemään uutta video-ohjelmaa. Karoliina kysyy! Poliittinen video. Nyt tulee räjähtävä aine ensi perjantaina. Nyt kannattaa olla kuulolla ja muista, teidän kannattaa tilata mun kanavaa.